Jasper Juuti tänään. Tiukka kamppailu Oilers ja Vikingit. Lopulta 6-4 luvuin. Ylimiehet parempia. Kuin vähän ottelua, millainen fiilis oli pelata tyhjän yleisön edessä? Pidettiin aika hyvää meteli tossa meidän penkillä, että se auttaa aika paljon. Et ei sitä yleisöä nyt huomannut, vaikka täällä on hyvä kotiyleisö, rummut pauhaa ja näin, mutta sovittiin näin, että pidetään hyvä meteli tuolla, niin se auttaa meitä. Ja 6-4 voitto, mutta kyllä jää aika paljon parannettavaa sunnuntaihin. Teit voittomaalin, niin varmasti maistuu ihan hyvältä onnistuminen. No maistuu se, että ei ole hirveästi tällä kaudella napsunut, niin hyvä, nyt tuli. Millä fiiliksillä sitten tuonne 3 vierasottelua tulossa vielä? No ei mitään, parannetaan peliä ja treenataan kovaa, niin sieltä se pisteet potti kasvaa taas. Tseppiä loppuvuotia vuonna 2021 nähdään jälleen Tapiolan urheiluhallissa. Kyllä.